Wow, mikäs tämä on? Hei, tämä on ryhmähaun uusi kanta-asema. Wow. Uskomatonta! Vainu, anna niin näytän sinulle kaikki yksityiskohdat. Tämä on hissi. Ylös. Alas. Olen valmis nousemaan ylös. Vau, täällä on aivan upeaa. Mitä tuolla on? Menen heti katsomaan. Tämä on supertietokone, joka vastaanottaa tehtävät. Tämä on teleskooppi. Tämän avulla näemme, kuka on avun tarpeessa. No mitä varten tätä tietokonetta tarvitaan? Tietokone vastaanottaa avun pyynnöt. Ja tällä napilla kutsumme kaikki ryhmähaun jäsenet paikalle. Wow. Ryhmähau, kaikki paikalle! Hei Vainu, miksi kutsuit meidät paikalle? Ryhmähau, yhteiskokous. Ryhmähau, kaikki paikalle. Hei Kaja, minä halusin esitellä ryhmän jäsenille uuden johtoasemamme. Hei Kaja, katso. Tämä on sinun ikioma tallisi. Meillä on upea uusi keskusasema. Yeah! Vainu! Vainu! En kuule, Kaja! Odota! Tulen alas! Anna, miten pääsen nopeasti alas? Alas pääsee kaikista nopeiten tätä raidetta laskemalla. Kuhuu! Hei, mikä tämä luukku on? Jos minä menen tähän seisomaan, niin mitä tapahtuu? Kohta se selviää. Matkaan! Meidän uusi keskusasemamme on aivan huippu! Vainu, missä kaikki muut ryhmämme jäsenet viipyvät? He voivat tulla minä hetkenä hyvänsä. Hei, Samppa! Wow. Hei, ystävät! Hei, Rolle! No, tervepä, terve! Päiviä, päiviä! Nyt Tomakin tuli! Kaikki on koolla! Hei, ystävät! Mikä on kokouksen tarkoitus? Haluan julistaa ilouutisen! Meillä on uusi keskusasema! Katsokaa, miten korkea asema on! Hei Kaja, missä sinun lentokoneesi oikein on? Se on tuolla uudessa tallissa. Vau, missäs minun tallini on? Löysin! Oho, vasara! Tämä on minun autoni talli. Noin. Noin. Anna, minä en löydä talliani. Niinkö? Etsitään yhdessä. Siinähän se on. Kiitos, Anna. Ei kestä kiittää. Tämä on minun tallini. Ja tämä minun. Mm.
Kaikki kulkuneuvot ovat nyt talleissaan. Noin, mennään nyt hissillä tutustumaan yläkertaan. Aha. Menkää kaikki omille paikoillenne. Kaikki ovat nyt koolla. Vau, aivan uskomatonta. Tällaisella komentokeskuksella voimme auttaa kaikkia. Nyt meillä on hieno järjestys. Työn tuloksesta tulee sen ansiosta loistava. Hienoa, että piditte uudesta komentokeskuksestanne. Mistä sinä pidit eniten siinä? Näkemiin! Nähdään ensi kerralla! Minä olen Anna. Me Kajan ja Toman kanssa leikimme tänään pallo meressä. Kaja, tule! Ei se ole pelottavaa! Okei! Hauskaa! Tykkäätkö sinäkin pallomerestä? Toma, hei! Toma, missä sinä olet? Toma taitaa haluta leikkiä piilosta. Toma! Toma! Ai! Toma, älä pure! Mitä niin pure? En se minä ollut. Kuka minua sitten oikein puri? En tiedä. Ai, joku puri minuakin. Pidetään pois pallomerestä. Mitä luulet? Kukakohan pallomeressä voisi oikein purra? Ehkä hai. Ehkä piraijat. Joo, varmaankin piraijat. Pyydystetään piraijat ongella. Kyllä minä ne piraijat kohta saan kiinni. Oho! Oi! Onpa painava! Anna! Hyvä Anna! Jee! Kyllä sinä onnistut! Koukku on irronnut! Uskomatonta, eikö olekin? Pallomeren pohjalla on jotakin todella kauheaa. Minä ehdotan, että lähdemme täältä. Mitä? Emme voi luovuttaa viime hetkellä. Mehän melkein jo saimme sen hirviön kiinni. Mutta miten me voimme pyydystää sen, Toma? Minä tarvitsen oikean sukellusharniskan. Minä menen itse hakemaan pedon. Sankarini, täältä tullaan. Ole hyvä, Toma. Olet rohkea. Kiitos, Kaja. Toma, anna kun minä autan sinua pukemaan tämän asun päälle. Noin. Toma, oletko valmis sukeltamaan? Totta kai. Toma, pidä varasi. Olen varovainen, Toma. Kyllä minä sinut nappaan, hirviä. Haha, sainpa sinut. Anna, meidän pitää auttaa Tomaa.
Olet oikeassa, Kaja, mutta miten me sen oikein teemme? Auttakaa! Hirviö pitää minusta kiinni! Toma, kestä vielä vähän! Apu on jo tulossa! Kiinni koukusta, Toma! Vetäkää! Hirviö olikin krokotiili! Me pyydystimme sen! Oi, auttakaa! Tule, Toma! Tämähän on krokotiilin lelu! Voimme leikkiä sillä! Ai niinkö? No leikitään äkkiä! Mutta vapauttakaa minut ensin tästä koukusta! Hyvä idea! Leikitään kaikki yhdessä uudella lelulla! Käynnistetään lelu! Jokaisen pitää laittaa sormensa krokotiilin hampaiden väliin. Se, ketä krokotiili puree ensin, on hävinnyt. Purrut minua. Haha, ehdinpäs. Minua se ei purrut. Au! Ei se oikeasti sattunut yhtään. Tämä on hauska leikki. Mitä pidit tämänpäiväisestä leikistä? Muistathan tykätä videota, seurata kanavaani ja katsoa, mitä leikimme ensi kerralla. Nähdään taas! Me jatkamme nyt leikkiä. Ai! Kuuleeko, Samppa? Lähtee auttamaan minua sammuttamaan tulipalo. Hei, minä olen Anna. Mikä vitsi tämä oikein on? Miksi minun kotiani kastellaan? Hei Anna, talostasi tuli savua. Eikö se muka ole tulipalo? Me tulemme sammuttamaan tulipaloa. Ei täällä mitään tulipaloa ole. Tulkaa luokseni keittiöön, niin minä näytän, mistä on kyse. Mennään. Katsokaa. Minä valmistin piirakkaa, mutta se paloi uunissa. Uh-oh. Siinä meni lounaani. Ei siitä huoleen, Anna. Ei niin. Me autamme sinua valmistamaan uuden lounaan. Mitä jos valmistettaisiin piirakan sijasta herkullinen pizza? Anna, pidätkö sinä pizzasta? Minä pidän itse valmistetusta pizzasta. Entä sinä? Aloitetaan pizzataikinasta. Se pitää ensin kaulita. Tässä on kaulin. Me kaulitsemaan. Tehdään pyöreän muotoinen pizza. Leikataan veitsellä ympyrä. Tästä tulee pizzan pohja. Asetetaan se lautaselle. Anna, saisinko minä pienen palan taikinaa? Kyllä, Samppa. Ole hyvä. Olipa hyvä. Haluan lisää. Minäkin haluan maistaa. En
enää pitää lisätä pizzan täyte. Ai täyte? Mitäs kaikkea pizzan oikein voi laittaa? Pizzan voi laittaa melkein mitä tahansa. Ai joo, ihan karkkejakin. Ei sentään karkkeja, Vainu. Parempi valita vihanneksia tai lihaa. Aloitetaan vaikka kinkusta. Seuraavaksi leikataan pieniä palasia. Seuraavaksi asetetaan kinkkupalat kauniisti pizzalle. Anna, saisinko minä tämän kinkkupalan? Totta kai, Vaino ja Samppa. Minä jätin teille varta vasten kaksi palaa. Vihannekset tehdään erityisen koneen avulla. Aloitetaan herkkusienestä. Muotin avulla teemme muovailuvahasta lisää sieniä. Toinen sieni on valmis. Noin. Kolmas sieni on valmis. Minäkin teen sienen. Kiitos, Samppa. Noin. Minäkin teen sienen. Kiitos, Vainu. Hienoa. Katso, Anna. Minä muovailin tomaatin. Hienoa, Samppa. Seuraavaksi se pitää pilkkoa. Kiitos. No niin, asetellaan tomaatit pizzan päälle. Noin. Onpa hyvän näköinen pizza. Laitetaan se äkkiä uuniin. Seis, pojat! Unohditte kaikista tärkeimmän ainesosan. Mikä se voisi olla? Juusto tietenkin. Muovailen keltaisesta muovailuvahasta juustopalasen. Seuraavaksi tarvitsemme juustoraastimen. Sen avulla raastamme juustoa pizzan päälle. Laitetaan pizza uuniin. Vihdoinkin. Lasketaan yhdessä viiteen. 5, 4, 3, 2, 1. Katsokaa, miten hieno pizzasta tuli. Aloitetaan heti sen leikkaaminen. Kolme lautasta. Ole hyvä. Ole hyvä. No niin, Vainu. Ole hyvä. Samppa. Ja minulle. Hyvää ruokahalua! Tämä on todella hyvä. Kiitos, Anna, näin herkullisesta pizzasta. Onpa hyvää. Kiitos, että autoitte minua valmistamaan pizzan. Mistä pizzasta sinä pidät eniten? Kinkkupizzasta! Kinkkupizzasta! Juustopizzasta! Näkemiin! Tykkää videosta, seuraa kanavaa ja katso seuraava video. Nähdään kohta! Thank you.
Minun nimeni on Anna. Rolle, mitä sinä oikein teet? Minä etsin aarretta hiekasta kaivinkoneella. Aarre! Minäkin haluan etsiä aarretta! Onko sinusta kivaa leikkiä aarteen etsintää? Minä löysin! Uskomatonta! Mitä luulet, että siellä on? Hei, ei tämä ole aarre! Tässä on jokin vihje! Tässä vihjeessä on lentokone! Jaha, lentokone! Hei, minä tiedän! Kaja varmaan osaa neuvoa! Totta, Rolle! Mennään Kajan luo! Tule! Terve, Kaja! Me etsimme aarretta. Löysimme tämän vihjeen, jossa on lentokoneen kuva. Puhuh, vai niin? Onnea aarteen etsintään. Minä en ehdi auttaa, koska olen varattu. Rolle, autetaan Kajaa kunnostamaan lentokone. Minulla on nyt tärkeämpää tekemistä. Minä etsin aarretta. Selvä. Oli ilo auttaa, Kaja. Rolle, löysitkö sinä aarteen? En. Se vihje oli varmaan hämäystä. Tarkistetaanpa vielä vihje. Lentokone. Katsotaanpa lentokoneen sisältä. Auto! Hurraa! Se on vihje. Auto. Nyt minä tiedän. Tule, mennään katsomaan, mihin autovihje meidät johdattaa. Jaha, aare. Anna, löysitkö sinä mitään? En vielä, Rolle. Tarkistetaan vielä takakontti. Täällä on tyhjää. Tämä on varmaankin huijaus aarteen etsintä, kun vihjeetkaan eivät johda mihinkään. Sehän on Vainu. Hän varmaankin tarvitsee apuamme. Tule! Hei! Jokainen vuorollaan! Auttakaa mielenne! Oi Vainu parkaa! Vainu, tarvitsetko apuamme? Tässä olisi nyt ainoana ratkaisuna liikennevalot, mutta minulla ei ole niitä. Liikennevalot. Tässä ne ovat. Hurraa! Nyt on vihreä valo. Nyt on näiden autojen vuoro ajaa. Kun taas nämä autot odottavat vuoroaan. Näin! Teidän vuoronne ajaa! Kiitos avusta, ystäväni! Ilman teitä en olisi pärjännyt. Hei, mitä tässä muuten on? Anna, se on vielä yksi vihje! Hyvä Vainu ja Rolle, katsotaan mitä siinä on. Sehän on purjevene! Sato
Tervetuloa! Hei hei Vainu, tule jo! No niin, satamassa ollaan! Hei Vene, oletko sinä nähnyt aarretta täällä päin? En. Minä en tiedä aarteesta mitään. Anna ja Rolle, auttakaa meitä! Ystävämme putosi mereen! Ei siitä huoleen! Pelastamme hänet heti! Jotta saamme auton nostettua merestä, tarvitsemme nosturiauton! Pelastetaan auto! Anna, löysitte auton! Kyllä, Rolle! Pelastetaan se heti! Hurraa! Auto on pelastettu! Voi suuri kiitos avusta! Arvaa mitä, Rolle! Näin meren pohjalla aarrearkun! Aarrearkun! Mehän juuri etsimme aarretta! Aarre on löytynyt! Nostetaan se heti meren pohjalta! Kokonainen aarre arkullinen emmettem suklaamakeisia. Herkullista. Ihanaa. Onpa meillä herkullinen aarre. Miten sinä leikit aarteen etsintää ystäviesi kanssa? Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso seuraava video. Nähdään ihan pian. Hei hei! Ole hyvä, Rolle. Hei ystäväni! Ryhmähau on näköjään sairastunut. Heillä saattaa olla kuumetta. Vainu, mitataan heti kuumeesi. Oi, kiitos Anna. Suurkiitos. Ei kestä Vainu. Minä olen aina valmis auttamaan teitä. Katsotaan mitä kuumemittari näyttää. Sinulla on todella korkea kuume, mutta ei syytä huoleen. Me juomme lääkettä. Aloitetaan sinusta, Vainu. Kiitos, Anna. Nyt on sinun vuorosi, Rolle. Kiitos, Anna. Nyt on sinun vuorosi, Samppa. Mikä tuo ääni on? Se on hälytys. Joku on avun tarpeessa, Anna. Ei syytä huoleen. Tilanne on hallinnassa. Talo on tulessa! Me sammutamme tulipalon. Tulipalon sammuttamista varten tarvitsemme vettä. Jee, tulipalo on sammutettu. Mennään katsomaan mitä ryhmä haulle kuuluu. Huomaan että ette ole ihan vielä parantuneet. Tarvitsemme kuumaa teetä sitruunan kanssa.
Kuuma tee sitruunan kanssa on erittäin terveellistä. Vainu! Tekeepä hyvää! Lämmintä! No niin, Rolle! Anna, minä lupasin auttaa Jyriä tänään! Rolle, sinun pitää ensin parantua. Jyri saa odottaa. Mutta lupaus on lupaus! Älä huoli, Rolle. Minulla on ratkaisu. Minä menen auttamaan Jyriä! Jotta voimme auttaa Jyriä rakentamaan tornin, meidän pitää ensin löytää suuri kaivinkone. Ei. Ei tämäkään. Tässä! Jee! Kyllä tämä tästä. Kyllä minä onnistun vielä. Oi, onpa raskasta rakentaa hiekkakakku. No hei, Jyri! Rolle kertoi, että haluat rakentaa hiekkakakun. No hei, Anna. No, se on kyllä raskasta ilman apua. Älä huoli, Jyri. Kohta hiekkakakku on jo valmis. Vau! Kaivinkone! Jee! Onpa sillä isot renkaat. Vau! Ja valtava kauha! Kaivinkoneella rakennamme hiekkakakun tuossa tuokiossa. Huomasitko, Jyri? Ämpäri on nyt täynnä hiekkaa. Jee! Nyt voimme tehdä hiekkakakun! Käännetään ämpäri. Tule hyvä kakku, älä tule paha kakku. Jee! Vau, miten hieno torni! Oi! Dinosaurus! No niin. Minun pitää mennä katsomaan, mitä ryhmä Haulle kuuluu. Näkemiin, Jyri ja dinosaurus. Rolle, me rakensimme Jyrin kanssa upean hiekkalinnan. Kiitos, Anna. En unohda apuasi. Siitä oli hyötyä. Anna, voisitko auttaa minuakin? Totta kai, Vainu. Mitä voin tehdä hyväksesi? Voisitko mennä valvomaan turvallisuutta uima-altaalla? Totta kai, Vainu. Lapset! Uima-altaassa pitää leikkiä varovasti. Noin. Voi kuultaa. Muistathan, että uima-altaassa pitää olla erittäin varovainen. Minä olen tässä lähellä, jos tarvitsette apuani. Tulen pian takaisin, mutta ensin minun pitää mennä katsomaan, mitä ryhmä Haulle kuuluu. Hei hei! Uima-altaalla on kaikki kunnossa. En voi uskoa silmiäni. Te olette terveitä. Kiitos, Anna. Emme ikinä unohda apuasi. Sinä olet todellinen ystävä. Ei kestä, ryhmä Hau. Minähän rakastan teitä. Autathan sinäkin ystäviäsi, kun he ovat sairaita. Nähdään ensi kerralla. Näkemiin. Hei hei. Hei, minä olen Anna.
Tänään on joulu. Vietämme sitä yhdessä ryhmähaun kanssa. Joulu on minun lempijuhlani. Minunkin. Mistä sinä pidät eniten jouluna? Lahjoista tietenkin. Minäkin pidän eniten lahjoista. No katsotaanpa, mitä lahjoja meillä on täällä joulukuusen alla. Mutta lahjoja ei ole. Ei ole lahjoja. Eikä joulupukille ole sattunut jotakin. Niinpä, meidän täytyy pelastaa joulupukki. Ehkä joulupukki ei pääse paikalle, koska tie on lumen peitossa. Minä puhdistan sen lumesta. Katso, miten hienosti Rolle puhdistaa tien lumesta. Hyvä, Rolle. Hei, auttakaa! Minä jäin lumen alle! Mä kuin! Minä pelastan sinut! Älä huoli! Tie on nyt puhdistettu lumesta ja pelastin Mä Queenin! Kiitos, Rolle. Menen tästä hoitamaan asioita. Näkemiin. Hyvää joulua. Ei kestä, McQueen. Hyvää joulua. Hei hei. Hurraa! Pelastimme McQueenin ja tie on nyt puhdistettu lumiauralla. Joulupukki pääsee paikalle. No, Rolle. Ei joulupukki aja autoa. Hän lentää paikalle reellä porojen kanssa. Niinpä tietenkin, joulupukkihan lentää reellä porojen kanssa. Mutta mitä voisimme tehdä, että hän huomaisi meidät? Mitä luulet? Mitäköhän Kaja on keksinyt? Jotta joulupukki löytäisi meidät, minä teen joulukuusen tähdestä majakan. Törmäsin melkein joulukuuseen. Kiitos, että valaisitte sen. Valoillamme toivotamme joulupukin tervetulleeksi. Hyvää joulua! Kiitos. Hyvää joulua! Joulupukkia ei näy vieläkään. Hänen on täytynyt eksyä matkalla. Anna, Melana, idää! Niinkö? Kertokaa heti! Laitetaan paikalle hälytysääni, jotta joulupukki löytäisi meidät äänen perusteella. Se oli loistava ajatus! Voi, sehän on joulupukki! Onko teillä kaikki hyvin? Ette kai vaan satuttaneet itseänne? Kaikki on hyvin, kiitos. Hyvää joulua! Joulupukki, missä meidän lahjamme ovat? Ja mitä sinä oikein teet tuolla joulukuusessa? Minä olin tuolla ylhäällä odottamassa, että te nukahdatte. Rolle! Ei saa olla liian keskittynyt lahjoihin. Toivon, että täällä on kilttejä hauviliineja. Joulupukki, me kun odotimme sinua, koska halusimme tavata sinut. Olen pahoillani Rollen käytöksestä. Olimme kovin malttamattomia, koska teimme kaikkemme, jotta löytäisit perille. Joulupukki, me olemme olleet oikein kilttejä tänä vuonna. No, minustakin on
kiva tavata kilttejä koiranpentuja. Kyllä minä teitä uskon, jos te kerran niin sanotte. Tämä lahja on Rollelle. Ole hyvä, Rolle. Muistahan olla kiltti myös ensi vuonna. Kiitos, joulupukki. Tämä lahja on Kajalle. Voi kiitos, joulupukki. Tampan lahja. Ja Vainun lahja. Voi kiitos, joulupukki. Kiitos, joulupukki. Mitäs paketista löytyy? Minun suosikki geisha-karkkini. Miten hyvää suklaata. Ihanaa. Oi, minä pidän niin paljon mintusta. Miten herkullisia lahjoja joulupukki toi. Kiitos, joulupukki. Joulupukki. Hyvää joulua. Hyvää joulua sinullekin. Näkemiin. Hei, minä olen Anna. Tänään me korjaamme ryhmähaun päämajaa. Tarvitsemme vasaran. Toimii, korjattu on. Minä taas otan ruuvimeisselin. Nyt kiristetään. Tästä ja tästä. Ruuvit on kiristetty. Vainu, korjaisitko teleskoopin? Se ei nouse enää ylös. Katsotaanpas. Jaha. Entäs tästä? Jaha. Noin. No niin, tarkistetaan, toimiiko se nyt. Teleskooppikin on nyt korjattu. Mahtavaa. Vainu, voinko katsoa teleskooppiin? Totta kai. Kivaa. Uskomatonta. Tule sinäkin katsomaan. Katso, tuolla ajaa kuorma-auto. Mitäköhän sillä on kyydissään? Hei, kuorma-auto, mitä sinulla on lavallasi? No hei, Anna ja Vainu, minulla on kyydissäni Nemo. Minä eksyn, enkä löydä enää kotiin. Terve vaan. Anna, autetaan Nemoa etsimään koti. Olet oikeassa, Vainu. Tule sinäkin auttamaan meitä etsimään Nemon koti. Mutta missä on Nemon koti? Näitkö sitä? No hei, Rolle! No hei kaikille! Mitä te oikein teette? No kuule, Rolle, me etsimme Nemon kotia. Tiedätkö sinä, missä hän asuu? Vai Nemon kotia? Minä en kyllä sitä osaa sanoa, mutta koittakaa kysyä Kajalta. Hyvä idea. Kajalla on aina vastaus kaikkiin kysymyksiin. Mennään. No hei, Kaja! Hei, ystävät. Mitä te oikein teette? Me etsimme Nemon kotia. Kaja, tiedätkö sinä, missä Nemo asuu? No, Nemohan on kala ja asuu tietenkin vedessä. Hei, totta.
Aivan totta, Kaija. Olisihan se meidän pitänyt tietää. Mennään veteen. No, Nemo, täälläkö sinä asut? Kyllä, tuolla pohjalla on minun kotini. Hyvä, Nemo. No, näkemiin sitten. Ui kotiin. Hei, odottakaa. Minun kotini on mennyt rikki. Ihanko totta? No, rakennetaan sinulle uusi koti. Pitää pukea maski päälle. Ja veteen. Kiitos, Anna. Hei, Anna. No miten meni? Rakensitteko Nemolle kodin? Kyllä Vainu, Nemo on nyt tyytyväinen, koska hänellä on uusi koti. No sepä ilahduttaa minua. Minkäköhän laista on elää veden alla? Niin, se on varmaan todella jännittävää. Haluaisitko sinäkin asua vedessä? Nähdään ensi kerralla, näkemiin! Minun nimeni on Anna. Terve, Rolle. Mihin ihmeessä sinä oikein tarvitset kuutioita? Terve, Anna. Tyhjennä kuorma! Rakennan Sampalle esteradan. Noin. Ensimmäinen este on valmis. Se on seinä, jonka yli pitää kiivetä. Tästä tulee kaka, jonka alta pitää pelastaa ihminen. Tämä on toinen tehtävä. Tästä tulee kolmas, salainen tehtävä. Voi että salainen tehtävä? Mitä luulet? Mistäköhän tehtävästä on kysymys? Ja vielä katto. Esterata on nyt valmis. Mitä luulet? Läpäiseekö Samppa kaikki kolme tehtävää? Olen valmis. Valmiina? Paikoillanne! Hep! Hyvä Samppa, suoriudut täydellisesti ensimmäisestä tehtävästä. Kohta saamme tietää, pärjääkö Samppa toisesta tehtävästä.
Samppa suoriutui toisesta tehtävästä. Olen valmis. Kolmas tehtävä on sammuttaa tulipalo talossa. Auu! Mitäs minä nyt tulipalon sammutan? Tarvitsen paloauton. No niin, Samppa. Sammuta tulipalo nopeasti. Hienoa, Samppa! Olet loistava palomies! Totta kai selvisin kolmesta tehtävästä! Olenhan ammattilainen! Minulla on tällainen loistavan palomiehen merkkipalkinto! Vau! Minäkin haluan tuollaisen palkinnon! Silloin sinun pitää käydä tuo esterata! Haluan yrittää! Rekku! Tervetuloa esteradalle. Ensimmäinen tehtävä, hypätä seinän yli. Toinen tehtävä, löytää ihminen kasan alta. Kolmas tehtävä, toistaiseksi salaisuus. Tuohan kuulostaa ihan helpolta. Valmiina, paikoillanne, hep! Ei minusta näköjään ole palomieheksi. Mutta Rekku, ota avuksesi jäteauto. Katso tarkkaan, mitä Rekku keksii. Rekku, käytä superhajuaistiasi! Voi kun minulla on nuha ja hajuaistini ei toimi nyt normaalisti. Siinä tapauksessa käytä kuuloaistiasi. Shh. Apua! Eik! Apua! Onneksi löysitte minut. Hienoa työtä, Rekku. Jäljellä on enää viimeinen yllätystehtävä. Hehe, minä sytytin palo jo tuleen. Sammuttakaa se äkkiä. Hei, seis! Tuo ei ole reilua. Miten minä muka sammutan talon? Palomiehen täytyy osata sammuttaa tulipalo. Voi. Ei onnistu! Rekku, miten olisi tämä tulipalon sammutin? Kiitos. Hurraa! Minähän osasin sammuttaa tulipalon. Hienoa, Rekku! Selvisit kaikista tehtävistä! Kiitos. Täytyy kyllä myöntää, että ilman teitä en olisi mitenkään selvinnyt. Nyt olet kokenut palomies. Kiitos! Uskomatonta! Tykkäsitkö tästä videosta? Jos kyllä, niin seuraa kanavaani ja tykkää videosta. Nähdään ihan kohta seuraavassa videossa. Hei hei! Hei, minä olen Anna.
Kuulkaas, mikäs rakennustyömaa tässä oikein on? Tämä ei ole rakennustyömaa. Tämä on meille rakennettu autotalli. Onpa omituinen autotalli. Rolle ei kyllä rakentaisi tällä tavalla. Haloo, kuuleeko Rolle? Sillä vapaa päivää kelpaa miettää. Oho, kuulolla ollaan, Anna. No, mitä kuuluu? Mutta Rolle, miksi rakensit tällaisen autotallin? Autojen ei ole mukavaa asua täällä. En minä rakentanut autotallia. Minulla on tänään vapaa päivä ja Samppa on tilallani. Jahaa, ymmärrän Rolle. Lepää rauhassa. Kiitos, Anna. Hei hei. Ai, onpa minun hyvä olla. Vai niin, siis Samppa. Samppa! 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 Apua! Auttakaa! Ai. Samppa! Oletko kunnossa, Samppa? Kyllä olen, Anna. Kiitos. Vaan päässä vähän pyörii. Minä en osannut rakentaa yhtä hienoa autotallia kuin Rolle. No, Samppa, rauhoitu. Katsojan kanssa me autamme sinua rakentamaan maailman parhaan autotallin. Eikö niin? Puetaan ensin huomioliivi. Emmekä unohda tietenkään suojakypärää. Autoseet, odottakaa tässä kiltisti. Puretaan ensin se, mitä Samppa yritti aloittaa rakentaa. Samppaa! Tarvitsemme lisää rakennusmateriaaleja! Tulossa ollaan, Anna! Kiitos, Samppa! Noin, se on tehty. Autotalli alkaa näyttää aika hyvältä. Mitä sinä pidät siitä? Minä pidän tästä autotallista. Kiitos, että autatte minua. Yksi seinä ja katto tiilistä. Katto pitää kiinnittää. Minä teen sen heti. Anna, laske koukku, ole hyvä. Voh. Selvähän se. Lasketaan. Minä kiipeän tähän lavalle ja sitten nousen sillä niin kuin se olisi hissi. Samppa, oletko valmis? Nostetaan! Ole hyvä, Samppa! Kiinnitä katto. Noin. Katto on kiinnitetty. Vau, Samppa! Rakensitpa hienon autotallin. Mitä sinä pidät autotallista? Ja luuletko, että autot pitävät uudesta kodistaan? Hehe, tämä on minun paikkani. Aika hieno autotalli. Joo, minä asun tässä. Autotalli on kyllä hieno. Hihi, me olemme täällä alakerrassa. Täällä on hyvä olla. Wow, mikä upea autotalli! Samppa, teit esimerkillistä työtä! Kiitos, Rolle. Minua auttoivat ystäväni. Yksin en olisi selvinnyt. Kiitos sinullekin avusta. Onko sinustakin kivaa rakentaa autotalleja ja taloja leluillesi? Tykkää tästä videosta, seuraa kanavaani ja katso heti seuraava video. Nähdään kohta, hei hei!
Minun nimeni on Anna ja tässä on minun tehtävälistani tälle päivälle. Ensimmäisenä listalla on lelujen korjaaminen, sitten imurointi ja viimeisenä lattioiden ja pintojen pyyhkiminen. Aloitan järjestyksessä. Siivoan lelut paikoilleen. Siivoatko sinä itse lelusi leikkimisen jälkeen? Hal, sinä tuhoat kaiken, minkä minä rakennan. Rolle, sinä koko ajan rakennat sen, minkä minä juuri tuhosin. Hulk on kaikista vahvin. Rolle, onko kaikki kunnossa? No, menettelee, Anna. Auta minua pysäyttämään, Hulk. Hulk on kaikista vahvin. Mutta miten voimme pysäyttää Hulkin? Hänhän on supervahva. Minä keksin. Tehdään Hulkille ansa. Loistava idea, Rolle. Hei, mitä täällä tapahtuu? Saimme Hulkin ansaan. Hulk lyö, Hulk rikkoo. Anna, Hulk pääsee kohta ulos ansasta. Mikä neuvoksi? Minä tiedän, miten pysäyttää Hulk. Päästäkää minut ulos! Ole siellä vaan, Hulk, ja mieti vähän käytöstäsi. Hurraa, me voitimme Hulkin! Kiitos, Anna. Minäpä tästä lähden rakennustiemaalle. Voikohan tätä kutsua lelujen korjaamiseksi? Totta kai voi! Seuraavana listalla on imurointi. Imuroimaan siis! Hei! Päästä minut ulos täältä! Nenääni kutittaa! Minun pitää päästä vessaan! Käynnistetään! Hei! Oliko se zombi? Sehän on zombi! Hei Vainu, tarvitsetko apuani? Kyllä Anna, en saa millään zombia kiinni. Haha! Minä sain zombin kiinni! Hurraa! Vainu, minä sain zombin kiinni! Mitä minun pitää nyt tehdä? Hyvä Anna, pidä zombista kiinni, minä palaan kohta. Selvä Vainu, käskystä! Voitan pitää zombista kiinni! Anna, laita zombi tähän häkkiin! Hurraa, katso! Minä sain zombin kiinni! Ja nyt imurointi on hoidettu. Seuraavaksi pesen pinnat puhtaaksi vaahdolla. Noin. Hei, mistä tuo savun haju tulee? Pitää mennä tarkistamaan.
Onpa hurja tulipalo. En millään saa sitä yksin sammutettua. Hei Samppa, onpa villi tulipalo. Tarvitsetko apuani? Kyllä Anna. Auta minua, ole kiltti. Sanoista tekoihin. Hyvä Anna, sammutit tulipalon. Pitää enää vain pestä talo. Vau, Anna! Sinä et pelkästään auttanut sammuttamaan tulipaloa, vaan myös pesit talon! Vuh. Ei kestä kiittää, Samppa. Oli ilo auttaa. Hei, minullahan on vielä siivous kesken. Näkemiin, Samppa. Oh, nyt kaikki pinnat kiiltävät. Voimme merkitä nyt listaan, että pinnat on pyyhitty. No niin. Tämän päivän tehtävät ovat kaikki hoidettu. Olipa meillä tänään epätavallinen siivouspäivä. Sinäkin voit tehdä siivoamisesta leikkiä. Tykkää videosta ja katso heti seuraava video. Nähdään ihan kohta. Näkemiin!